Tervetuloa Fitnesskuplassa podcastin pariin. Tämä on nyt 5. jakso ja mulla on 4. vieras tänään mukana. Mun nimi on Marianne Kankaisto ja mä oon fitnessvalmentaja ja bodyfitnesskilpailija. Tänään mulla on vierana Murtosen Juho, valmentaja ja myös kisaaja, ja saat tervehtiä kansaa. Joo, kiitos ensinnäkin kutsusta. Ja lyhyesti sanottuna mulla on vähän samanlainen tilanne, eli fitnessvalmentaja ja tosiaan kisannut myös fitnesslajeissa, näin lyhyesti sanottuna. Kyllä. Lähdetään siitä liikkeelle, että sä saat kertoa just näistä sun taustoista vähän lisää, ja kerro ekana ihan sun kilpataustastas. Kuinka pitkältä ajalta lähdetään liikenteessä? Sä saat mennä kuule ihan vaikka silleen lyhyesti niin kuin kaikki, mutta sitten keskityt enemmän niin kuin tähän fitnesspuoleen. Joo. No siis niitä on niin monta lajia, että mä jääkäs luetella niitä kaikkia, mutta joskus 15 vuonna rupesin käymään salilla ja sitten lopettelin siinä 18-vuotiaana muiden lajien harrastukset. Ja sitten tietysti semmoinen pieni kilpailukipinä on ollut aina ja on edelleen, niin sitten päätin, että kai sitä voisi kisata tässäkin lajissa. Ja sitten 2014 kisasin ensimmäisen kerran. Mä olin silloin 20-vuotias. Kisasin tosiaan Classic Bodybuildingissä junioreissa. Ja sitten 2 vuotta sen jälkeen niin uudestaan kisasin Klassikissa ja sitten kisasin itse asiassa saman viikonlopun aikana myös mensfysiikissä. Niin se on niin kuin edellinen fitnesskilpailu, missä olen ollut. Sen jälkeen sitten on tullut käytyä painonnostokilpailuissa. Mutta näin lyhyesti. Joo. No mitä sulla siellä oli siellä nuoruudessa, niitä muita lajeja? Avaa pikkasen. Paini, jalkapallo, salibändi, vapaa-ottelu, nyrkkeily ja no joo, ne oli ehkä ne niinku, hiihto tietysti. Joo, eli sä oot tosi paljon kilpailuja, sä oot niinku kasvanut siihen. No joo, hyvin vahvasti, aika semmoista urheilupainotteista se lapsuus ja nuoruus on ollut hyvin voimakkaasti. Mitenkäs nyt sitten tällä hetkellä, miten sä nyt treenaat ja millaisia tavoitteita sulla on? No varsinkin kun oma työ on ollut viimeiset melkein 4 vuotta niin, kuin, niin vahvasti kuntosalitreenaamista ja tai siihen liittyvää ja kehon koostumuksen parantamiseen ja sitten erityisesti sit vielä viime vuosina niin fitnessvalmennusta, niin sitten sitä ehkä vähän ajatteli, että jos nyt koko elämä on pelkkää fitnessä, niin olisi hyvä ehkä jotain muutakin tehdä ja sitten mä päätin 2017, että mä menen painonnosto alkeiskurssille ja saan vähän erilaista ajateltavaa, niin sitten on tavallaan osittain se treenaaminen on ollut painonnostotreeniä, mutta käytännössä tällä hetkellä siis treenaan 2 kertaa viikossa painonnostoa ja sitten sen lisäksi podaan 2 kertaa viikossa. Ja tämä on ollut nyt melkein viimeiset pari vuotta hyvin samankaltainen tämä kaava. Eli se on vähän niin kuin puolet ja puolet. Miten sä koet, että se painonnosto on muokannut sun fysiikkaa? Ei mitenkään. Ei mitenkään. Samana pysynyt. No ei se oikeastaan ole muuttanut sitä hirveästi mihinkään suuntaan. Se on ehkä, että on saanut semmoisia hyviä juttuja sieltä niin kuin työhön ja sitten jollain tapaa omaan treenaamiseen. Ja sitten ehkä se tärkein, että on saanut niin kuin muuta ajateltavaa kuin fitness. Kyllä. Niin se on ehkä ollut se tärkeä juttu, että ehkä semmoiset tietyt voimantuotto-ominaisuudet on parantunut, mutta ei se niinku fysiikkaa joo. Ehkä. Ehkä epäkkäät voi olla himpun verran isommat, mutta ei kyllä mitenkään muuta. Niin sanoit, että on tuonut juttuja sitten ihan tuon valmentamiseen, niin minkälaisia konkreettisia asioita se on tuonut? No käytännössä kun on nähnyt, ja on itse asiassa päässyt myös niinku valmennukseen, että on itse ollut siinä valmennettava roolissa, niin se on tehnyt hirveän hyvää. Ja sitten on tavallaan painonnostossa on tavallaan samalla lailla siellä on ratkaistaan niinku haasteita ja ongelmia, mitä siinä treenaamisessa on, mutta kun se on niin taitolaji, niin niitä ongelmia tavallaan lähestytään samankaltaisesti, mutta niitä ratkaisuja ja keinoja niiden ongelmien selättämiseen on jotenkin niinku niin paljon enemmän. Et mä koen, että se on jotenkin niinku
tietyllä tapaa niin kuin monimutkaisempaa se itse treenaaminen, koska siinä on niitä ominaisuuksia vähän enemmän. Niin on ehkä saanut perspektiiviä siihen, että niin kuin hyvin perinteisesti myös voimaharjoittelussa, niin se on oikeasti aika simppeliä hommaa. Ja että ei ehkä ole hirveästi tarve lähteä miettimään sitä niin monimutkaisesti sitä tekemistä, mitä sitä ehkä on joskus miettinyt. Kun painonnostossakin, mikä on niin, niin tavallaan siinä on se taito niin vahvasti mukana ja se on niin tekninen laji, niin siinäkin päästään hyvin yksinkertaisilla ja tämmöisillä niin loogisilla ratkaisuilla eteenpäin ja sitten taklaamaan tavallaan niitä ongelmia ja haasteita, mitä esimerkiksi jossain tietyssä nostossa voi olla. Niin se on antanut niin uusia näkökulmia siihen ja vähän erilaista perspektiiviä niihin haasteisiin ja ongelmiin. Ja sitten tuonut semmoista uutta intoa siihen, että on semmoista niin hyvin niin kuin, tavallaan on kumminkin hyvin samankaltaista, mutta kumminkin niin erilaista se treenaminen. Mm. Että se ei oikeasti ole niin kaukana, vaikka ihmiset ajattelee, mutta tietyt semmoiset jutut siinä on vähän eri lailla, mutta pääosin kumminkin hyvin samalla lailla ihmiset suhtautuu siihen tekemiseen ja treenaamiseen. Kyllä, kyllä. Osaatko heittää jotain esimerkkiä jostain, jos on tullut joku ongelma jonkun liikkeen kanssa, niin just tästä, mistä sä selitit, niin ehkä just tämmöset, tuleeko sulle mieleen? Esimerkiksi tämmöisiä tiettyjä mielikuvia, että niin kuin, miten sä selität jonkun jutun ihmiselle, että jos niin kuin, treenitekniikassa on joku ongelma, että, niin kuin, tai mitä ajattelee sillä hetkellä, kun nostaa. Ihan sama, onko se painonnosto vai onko se jalkakyykky tai penkkipunnerus, niin ehkä sitä kautta on saanut. Mä nyt en osaa heittää suoraan tässä nyt ulkoa tätä esimerkkiä, niin ennemmin tulee just siinä niin kuin tilanteen lomassa, kun on semmoisessa tilanteessa. Mutta ehkä tuommoisia niin kuin ajatustyökaluja niin kuin itselle ja sitten erityisesti valmennettaville, mitä on saanut siitä. Mä en tiedä, saako tuosta mitään selvää, mutta Niin, eli vähän niin kuin siihen fokukseen, että missä se on silloin. Kyllä, joo. Kyllä. Joo, no okei. No sit sä voisit vähän kertoa sun taustoista sit valmentajana, eli ihan mistä sulla on tullut innostus lähteä valmentaa ja miten sä oot kouluttautunut, mitä sä oot niinku lähtenyt tekemään aluksi. Joo. Saat sieltä vapaasti kertoa. Silloin 2014 kisojen jälkeen, kun mä koin itse, että se lopputulos ei ollut tyydyttävä, mikä nyt harvoin on 20-vuotiaalla hirveän tyydyttävä se lopputulos. Tämä on vähän pidempi prosessi, mutta silloin mä olin itse asiassa ennen sitä, joskus 15-vuotiaasta eteenpäin hirveän kiinnostunut siitä ihan fysiologiasta, mitä treenaamiseen liittyy. Ja sitten mä nyt ajattelin, että kaikki mun kouluttautuneet ja muu, että mä en halua, että mun työ on urheiluun liittyvää, niin sitten mä vähän sivuutin kaikki ne ajatukset siitä, että vaikka mua kiinnostaa fysiologia ja siihen liittyvät asiat, treenaaminen, niin vähän sivuutin ne, mutta sitten niiden kisojen jälkeen niin mulla tuli sellainen ajatus, että mä haluan tietää kaiken, että näin ei käy, ei se nyt niin huonosti mennyt, se oikein, se meni ihan hyvin. Mm. Mutta semmoinen ajatus oli siinä, että mä haluan tietää itse kaiken, että mä oikeasti tiedän, mitä tapahtuu ja miksi tapahtuu ja miten mä voin ennaltaehkäistä haasteita ja ongelmia ja sitten jos niitä tulee, niin miten mä ratkaisen ne ongelmat ja mistä ne ylipäänsä ne ongelmat on syntynyt. Sitten mä siinä 2 vuotta niin itseäni valmensin niin seuraaviin kisoihin ja se meni tosi paljon paremmin ja se tavallaan tuntui, oli tosi miellyttävä prosessi. Ja sitten siinä matkan varrella niin sitten tavallaan auttelin, eli vähän tällä niin kuin puoskaroin. En nyt valmentanut suoranaisesti, mutta silleen ehkä pohdin näitä asioita silleen ihan kumminkin hyvältä pohjalta, vielä vaikka ne jälkikäteenkin ajattelee. Ja sitten niiden kisojen jälkeen niin sitten mä ajattelin, että okei, että mä kyllä tykkään tästä hommasta niin paljon, että olisi kiva tehdä sitä vähän enemmän. Ja sitten muut asiat vähän rupesi elämässä kiinnostamaan vähemmän ja tämä nousi isompaa roolia. Ja sitten mä päätin, että okei, että nyt mä lähden tuonne Rovaniemelle fitnessvalmentajan koulutukseen, mikä kestää vuoden. Ja sitten siinä opiskelen PT-jutut ja mitä kaikkea siihen nyt sisältykään, ravintovalmentajan koulutusta ja liikuntalääketieteen perusopinnot ynnä muut. Päätin, että menen sinne ja
sitten siitä se, niin kuin, sen jälkeen se homma lähti oikeastaan liikenteeseen ja sitten sen jälkeen on tullut kouluttauduttua vähän lisää myös. Ja aion kouluttautua myös jatkossa lisää. Tälleen niin kuin lyhyesti tämä prosessi tähän niin kuin valmentajaksi. Joo, joo. Sanoppa vielä ne sun sijoitukset nyt sitten, ne kiinnostaa. Ensimmäisessä kisoissa mä olin, se oli sitä aikaa, kun junnuklassikissa oli joku 20 kisaajaa, ja molemmilla kerroilla, kun mäkin olin, niin oli se 20 kisaajaa. Ensimmäisellä kerralla mä olin seitsemäs, jäin pisteen finaalin ulkopuolelle. Ai. Joo. Ja sitten toisella kerralla mä olin kolmas, olin tasapisteessä kakkoseksi tulleen kanssa. Ja sitten no mensfysiikissä oli kans tosi paljon silloin kisaa, silloin mä taisin olla viides ehkä samalla viikonloppuna kun olin siinä klassikissa. Ja. Olin kolmas tai kolmas oli tasapisteessä kakkosen kanssa. Joo, ne on mun fitness meriitit itse siellä lavalla. Onko sulla ajatusta mennä itse vielä kisaa? Kyllä mulla on aika semmoinen, tai sanotaan ehkä vuosi sitten ei ollut niin vahvasti se, mutta kyllä niitä edellisten kisojen jälkeen mä selvästi lähdin niin kuin menemään sitä kohti, mutta sitten niin kuin innostuin tuosta painonnostosta, niin se vähän niin kuin, tavallaan kun tekee vähän puolittain kahta juttua, niin se vähän on semmoista, että se nyt ei niin kuin luo hirveän vahvaa pohjaa siihen, mutta nyt painonnostotreenit on mennyt hyvin ja sitten koen, että on myös saanut niin kuin muutenkin kehitystä fysiikan osalta, niin mulla olisi nyt vähän niin kuin ajatuksena, että mä ehdin nyt vähän, varsinkin tämän vuoden ja todennäköisesti vielä ensi vuoden, niin kuin käytän aikaa tuohon painonnostoon ja yritän siinä saada SM-tulosrajan tehtyä ja päästä SM-kisoihin siinä lajissa, mikä olisi itsessään kova saavutus ja sitten katsoa tilanteeseen jälkeen ja mahdollisesti sitten siirtää sitä painopistettä podaukselle. Tämä on niin kuin tämmöinen mun niin kuin tämmöinen mielikuva, että miten se voisi ehkä mennä. Eli ehkä 2024 voisin kilpailla fitnesslajeissa taas todennäköisesti. Katsotaan. Mutta, koska sitten tässä painonnostossa? No siinä nyt mä olin edelliset kisat, kävin viime joulukuussa. Ja nyt, no viimeistään ainakin nyt olikohan elo vai syyskuussa, jos on kisoja, saa nähdä miten niitä kanssa käy, niin, niin olisi painonnoston Etelä-Suomen mestaruuskisat. Okay. Niin olisi semmoinen seuraava välietappi. Mikäs sulla nyt oli se joulukuun kisa, missä se oli? Se oli ihan Helsingissä, on tämmöiset hyvin pienet tämmöiset kuukausittaiset, ihan kuukausikilpailu nimellä kulkevat semmoiset. Pienet kisat tuossa Ruskeasuon urheiluhallissa. Miten se meni? Se meni tosi hyvin. Mä sain siellä nyt ei niin sijoituksista kamppailla. Mä en edes tiedä. Itse asiassa tiedän. Mä olin toinen niissä kisoissa, mutta siellä nyt ei käytänyt sijoituksista kamppailla, vaan siellä lähinnä tehdään itselle omaa tulosta, koska siellä ei kisaajia hirveästi ole. Ja, mutta painonnostossa on tosiaan silleen, että SM-kisoihin et pääsee, niin vaatii tietynlaisen tulosrajan. Ja se tulosrajan rikkominen itsessään on jo kohtuullisen haastavaa. Että niin kuin SM-kisoissa esimerkiksi miesten parissa, niin tänä vuonna niin mun sarjassa oli 3 kilpailijaa. Että 3 mun painosta tyyppiä saa sen tulosrajan täyteen niin kuin nyt viimeisten vuosien aikana. Että se on sen verran korkea se tulosraja. Niin sen takia se itse asiassa rajan saavuttaminenkin olisi jo hieno juttu. Ja sitten jos vielä pääsisi sinne kisoihin asti, niin se olisi semmoinen hieno. Ja sitten vähän semmoinen pieni polte olisi siihen, että semmoinen olisi kiva saavuttaa tässä kaiken muun ohessa. Kyllä. Joo, no sitten mä palaan vielä takaisin jo valmentamisen, tuli tuollainen sivujuonne tuossa noin. Eli sä oot niinku suoraan lähtenyt sit just tähän fitnessvalmentamiseen, että sä et ole niinku mitään muuta. Joo, aika selvästi mä niinku profiloiduin siihen niinku suoraan alusta asti. Ja sitten varsinkin kun tuolla Rovaniemellä koulussa niin tapasin Laurin, jonka sinäkin olet tavannut, niin hänellä oli vähän samanlainen visio hommista, niin
sitten päätettiin siinä vaiheessa silloin 2017 niin perustaa tiimi, ja sitten se niin kuin lähti aika selvästi sinne raiteille, mutta edelleen siis ei mun kaikki valmennettavat ole fitnessvalmentavia, vaan ihan niin ei ole myöskään fitnessvalmentajia kaikki, osa on, mutta niin kuin on ihan niin sanotusti normaaleitakin. Normaaleitakin ihmisiä, näin kauniisti sanottuna. Joo. Onko sulla sitten, miten sä, onko sulla niin kuin kummalla puolella sulla on suurin osa? Ne on itse asiassa tällä hetkellä niin kuin aika puolet ja puolet. Et niin kuin aikaisemmin oli vähän vähemmän näitä fitness-valmennettavia, mutta nyt tavallaan tiimin myötä niin on vähän enemmän tullut sinne puolelle tai löytynyt semmoisia sopivia tyyppejä. No, minkälaiset on sopivia tyyppejä? Semmoiset, sanotaan, että semmoiset niinku perusasiat on suunnilleen kunnossa. Ja sitten semmoinen, sanotaan, suhtautuminen ja arvot on sen mukaisia, että ne on niinku vastaa meidän tiimin ja meidän valmentajien arvomaailmaa. Niinku, ei nyt täysin tarvitse, mutta sanotaan vähän sinne päin. Että se on semmoinen niinku, terveellä pohjalla se arvomaailma, niin se on aika hyvä lähteä. Minkälainen teidän tiiminne arvomaailma on? Se ensinnäkin se, että terveys on niinku ihan ensimmäinen juttu. Se on ihan ykkösjuttu. Ja sitten myös se, että niinku se elämä olisi hyvä olla tasapainossa. Että se fitness ei ole ainoa asia elämässä, vaan olisi jotain muutakin tekemistä. Ja mahdollisesti muitakin tavoitteita elämässä, esimerkiksi sitten työn osalta tai voi olla joku toinenkin harrastus. Sekin on ihan hyvä, että jos on vaikka fitness urheilija, niin sit voi olla sen lisäksi vaikka joku toisella urheilija. Sekin on ihan hyvä tasapaino tuo. Tai sitten jos on perhettäjä tai tämmöistä. Mutta se on niinku, niin sanotusti vähän vaikea sanoa, että mikä on terve suhtautuminen, mutta niinku yleisellä tasolla terve suhtautuminen fitnekseen, että se ei ole hirveän pakkomielteistä. Se on hyvä lähtökohta yleensä. Mutta ei se nyt ihan aina välttämättä se tilanne ole semmoinen, mutta se olisi niinku pyrkimys, ja sit varsinkin jos valmennettavalla on itse halu siihen viedä sitä sinne niinku niin sanotusti terveempään suuntaan, niin kyllä, se on tärkeä juttu. Tämä on hyvä tälleen kuulijoille tiedoksi. Juhohan auttaa minua tässä, kun olen itsekseni mennyt jonkin aikaa, mutta tosiaan toi, että olisi muuta elämässä, niin ei toteudu täällä. Mut siihen pyritään. Mutta ei siitä sen enempää. Siihen pyritään. Kyllä. Joo. Mutta kerro sitten vähän lisää, että millaisia, niin kun, minkä fitnesslajien kisaajia teillä tai sulla on? Teillä nyt on tietysti useampi valmentaja tiimissä, mutta millaiset hakeutuu sulle, minkä lajien harrastajat? Viime aikoina on kyllä niin kuin erityisesti ollut niin kuin bikini-fitness-kisaajia, varmaan just sen takia, koska mun niin kuin ensimmäinen valmennettava Reetta kisas bikini-fitnessissä ja sitten vielä on pärjännyt siinä ihan kohtuullisen hyvin, niin sitten totta kai varmaan sitä kautta niin kuin ihmiset ajattelee, että no toi varmaan on hyvä valmentamaan bikini-fitness-kisaajia, mutta niitä taitaa olla niin kuin ehkä puolet mun kisavalmennettavista, mutta sen lisäksi on sitten on wellness-kisaajaa ja CPP-kisaajaa. Mutta niinku selvästi, todennäköisesti myös bikini-fitness-urheilijoita on niinku eniten, niin sen takia, ja samako se, että niinku naisia on fitnesslajeissa enemmän kuin miehiä, niin sen takia se on aika semmoinen, mun mielestä semmoinen niinku sen mukainen se tavallaan se muunkin valmennettavien se niinku määrä ja sitten ne lajit ja sukupuoli. Kyllä. Niinku, naisia on selvästi enemmän, niistä suurin osa bikini-fitness kisaajia, mutta ehkä mä sanoin, että joo, bikini fitness on se selvästi niinku jostain syystä niinku päätynyt minun valmennukseen. Mutta oikeastaan kaikista lajeista, paitsi women's fysiikissä ei ole kyllä yhtään mun valmennuksessa. Joo. Oliko sulla ajatus silloin, kun sä halusit ruveta valmentamaan, niin että mikä laji oli sulle semmoinen, että mitä lajia sä haluisit valmentaa? No mä ajattelin silleen, että mä en niin kuin halua ehdottomasti, en halua valmentaa naisia. Niin justiinsa. Mutta vaikeita niin naisia. Niin aika nopeasti se sitten kääntyi siitä, eikä mulla ollut mitään ajatusta siitä, vaan ei se, tavallaan se laji on mulla oikeastaan,
ei mulla ole mitään väliä, että mikä se laji on, vaan se kaikki muu siinä, että miten siihen suhtautuu siihen tekemiseen. Ja sitten se, että jos mä voin olla avuksi ylipäänsä siinä prosessissa, niin se on tärkeä juttu. Sitten jos on ihan sama, mikä laji se on, mutta jos mä en pysty olemaan siinä niin kuin avuksi, niin sitten mä oon väärä henkilö siihen prosessiin. Mutta kyllä mä nykyisin mä sanon, että mä valmennan mieluummin naisia, koska mä koen, että se on paljon helpompaa kuin miesten valmentaminen. Minkä niin selkeästi helpompaa. Ensinnäkin naiset on niin kuin paljon semmoisia tunnollisempia, ja ne yleensä kertoo omista asioistaan huomattavasti niin kuin laajemmin ja selkeämmin, ja ne on ylipäänsä avoimempia. Se valmennusprosessin niin kuin eteneminen ja sen kehittyminen, se on paljon helpompaa naisten kanssa kuin miesten kanssa. On poikkeuksia, kyllä, ja on semmoisia miehiä, esimerkiksi mulla on muutamia just CBP-kisoja miehiä, kenen kanssa se on, niin kuin, sanotaanko, että niiden tavallaan kommunikointi on semmoista niin kuin jollain tapaa vähän naisellista, siis hyvällä tapaa, että ne pystyy niin kuin kertomaan rehellisesti omista asioista ja tuntemuksistaan. Mutta keskimäärin se naisilla vaan ne on paljon parempia siinä kertomaan omista tunteista. Niin mä koen, se on paljon tavallaan antoisempaa ja se on paljon helpompaa ja siinä pääsee niinku oikeasti tekemään vähän laajemmalla informaatiolla sitä hommaa ja niinku vaikuttamaan siihen tekemiseen niinku positiivisella tavalla. Kun on jotain, mistä ottaa niin sanotusti niinku kiinni tavallaan jostain ajatuksesta. Ja pystyy sit sitä kautta niin kuin viemään sitä ajattelumaailmaankin tavallaan semmoiseen suuntaan, että se tekeminen kehittyy. Tuo on kyllä ihan totta. Mulla itsellä siis on vaan 12 kisatiimissä miestä, muuten on hyrymykket noita naisia. Mutta se on kyllä ihan totta, jos ajattelee sen tolle, että niin kuin, sehän on tosi paljon sitä tunnepuolen valmentamista ainakin itsellä noiden naisten kanssa, mutta se on just se kiva, että sit ne sanookin ne kaikki asiat. Kyllä. Ja sitten miehet on vähän just... Että sitten niin pääsee tarttumaan. Kyllä, se just. Ja sitten miehet on monesti vähän semmoisia, ne tykkää vähän kokeilla ja vähän, tiedätkö, siinä on semmoista show-meiningiä monesti mukana. Niin naiset on, ne tekee ne jutut niinku tunnollisemmin ja monesti niinku jotenkin paremmin tavallaan. Mutta naiset toki myös poikkeus. Aika paljon sitten miettii ja analysoi ja ahdistuu. Se on totta, se on totta. Sitäkin on havaittavissa. Kerro sitten vähän vielä, sä Laurin tapasit siellä koulussa ja miten sitten muuten teidän tiimi, miten se on koostunut yhteen niin kuin valmentajapuolella? No Lauri siis tavattiin siellä koulussa ja sitten siinä kerettiin vuosi tutustumaan. Ja sitten me niin kuin mietittiin, että no miten me niin kuin tehdään semmoinen, että se homma on niin kuin fiksulla ja järkevällä pohjalla ja sitten me lähestyttiin niin kuin eri alojen ammattilaisia, mitä me koettiin, että jokaisessa niin kuin urheilutiimissä tai siihen liittyvässä tekemisessä niin olisi hyvä olla, että just niin kuin ravitsemusterapeutti, fysioterapeutti, lääkäri, psyykkinen valmentaja kautta psykologi, niin otettiin yhteyttä heihin ja kysyttiin, että voisiko ne lähteä niin kuin meidän kanssa tämmöiseen hommaan mukaan ja tämmöinen idea olisi ja voisitteko auttaa meitä ja sit sitä kautta me saatiin siihen tyyppejä niin kuin mukaan, ketä me voidaan tarpeen vaatiessa konsultoida ja sitten hyödyntää semmoisissa asioissa, missä me itse ollaan ammattilaisia. Siltä pohjalta se vähän niin kuin lähti. Joo, miten käytännössä siis, jos tulee joku pulma ja sitten mietitte, että miten tämän asiakkaan kanssa tehdään, niin konsultoitteko te sitten näitä asiantuntijoita vai onko suora yhteys sitten valmennettavalla heihin? No ensisijaisesti valmennettava on aina yhteydessä valmentajaansa ja keskustelee, että miten siinä asian kanssa kannattaisi edetä. Monesti se voisi tarkoittaa sitä, että valmentaja laittaa vaikka fysioterapeutille viestiä, että hei, tämmöinen tilanne tämmöisellä tyypillä, että mitä kannattaa tehdä ja sitten sieltä tulee sitten ohjeistus, että okei, että tämmöiset jutut olisi hyvä huomioida tässä kohtaa tai tuu vastaanotolle tai edetään näin. Et niin kuin käytännössä se menee aina se, ensisijaisesti se valmentaja on yhteydessä tai konsultoi näitä ammattilaisia ja sitten se lähtee sitä kautta etenemään se homma. Se voisi tarkoittaa sitä, että valmennettava ottaa itse yhteyttä tähän
eri alan ammattilaisia ja sitten he hoitavat sitä asiaa ja sitten siitä tiedotetaan valmentajaa, että miten se homma etenee ja miten se vaikuttaa muuhun sitten tekemiseen. Tuo on kyllä mieletön niin kuin apu siihen, koska just ajatellaan, että kun tässä on tavallaan se koko elämä valmennettavana, niin et säkään voi tietää, sä tiedät sitä fitneksestä ja siihen liittyvistä asioista ja niin kuin siihen kyllä. Ruokaa ja treenaamiseen ja palautumiseen, mutta et sitten niin kuin just se, että kun se on paljon muutakin. Nimenomaan. Se on aika laaja kokonaisuus ja sitä ei kyllä niin kuin, ei kukaan pysty niin kuin, olemaan kaikessa hyvä ja se on vaan hyvä tai pakko hyväksyä, että ei voi olla kaikessa hyvä. Eikä tarvitsekaan olla. Juuri niin. Se on itselläkin aikanaan, kun teki sitä rajanvetoa, että en halua enää niin sanotusti olla perus PT pelkästään, vaan että nyt niin kuin lähden sitä kärkeä ottaa sinne fitnessvalmennuspuolelle, niin tosi vaikea niin kuin lähteä siihen niin kuin rajaan sitä, kun ajattelee, että en mä voi. Että, tiedätkö sä, mutta kun just tietää, että voi, niin kuin, että voi olla niin kuin varsinainen ammattilainen tai niin kuin asiantuntija jossain, jolle niin kuin oikeasti keskitä. Ja nimenomaan. Kyllä mullakin edelleen on siis perus tämmöisiä PT-puolen valmennettavia, mutta että just se kärki menee sinne fitnesspuolelle. Niin. Mutta siltikään kyllä. Ei siitäkään asiasta tiedä todellakaan kuin pienen jyvän, ja sitten just täytyy aina itsekin konsultoida muita ja osata sanoa se, että enpäs tiedä, että selvitetään ja mietitään. Kyllä, se on ihan hyvä lähtökohta kaikille. Silloin todennäköisesti oppii jotain ja jossain vaiheessa tietää sitten vähän enemmän kuin tällä hetkellä. Kyllä. Joo. No kerropa mulle sitten tai kuulijoille, että mikä sulle on sellainen se juttu valmentamisessa, että niin kuin mikä sut sytyttää? Sanotaanko se, että mä näen, että se ihminen kehittyy ja se, että mä oon voinut auttaa siinä prosessissa jollain tapaa, niin se on ehkä semmoinen niin kuin se juttu. Se, että mä voin, jollain ihmisellä on tavoite ja mä voin auttaa sitä pääsemään siihen tavoitteeseen, niin se on se juttu. Se ei ole se, että mä pääsen kertomaan sille, että mitä se pitää tehdä tai jotain muuta, vaan se, että mä voin, tai jos voin, en välttämättä aina voi, mutta jos voin vaan auttaa jollain tapaa, niin se on se suuri juttu. Ja sitten varsinkin, jos niinku on jotain tämmöisiä etappoja, että pääsee, se on vaikka kisoihin asti meneminen, se ei tarvitse edes olla aina kisoja. Mä monesti nautin semmoisista, että ihminen saa vaikka niinku tehtyä hyvän ja laadukkaan kyykkysarjan, ja se on itse huomaa ne asiat, mitkä siinä meni hyvin ja miten paljon se on kehittynyt, niin se on ihan yhtä hienoa kuin se, että voittaa Suomen mestaruuden. Niissä molemmissa tapauksissa niin se on vaatinut paljon työtä ja siihen sisältyy ylä- ja alamäkiä ja sitten lopulta onnistumisen tunteita. Ja joo, mulla itselle... Joo, sano vaan. Niin, sano sana vaan loppuun asti. Niin, se nimenomaan. Ja se, että jos saavuttaa semmoisia isoja välietappeja, niin sit mun mielestä on myös se hienoa, että jos niinku kaikki muut asiat siellä taustalla on niinku hyvin. Että just, että sanotaan, että sä menet vaikka kisoihin, mitkä on tosi iso juttu, ja sitten sä pärjäät siellä, ja sitten samaan aikaan sä vaikka niinku, pystyt suoriutumaan koulusta hyvin tai työelämässä hyvin tai jossain muussa asiassa siinä sen ympärillä. Että se on niinku tasapainossa ja niinku sen avulla myös sä pystyt tekemään niitä päivittäisiä askareita, oli sitten se harrastus tai se työ tai mikä tahansa, niin tavallaan, että se kokonaisuus on kunnossa. Niin siitä on myös niinku saan suurta nautintoa, että jollain ihmisellä on elämä tasapainossa ja se pystyy suoriutumaan niinku tämmöisistä isoista ja haastavista prosesseista hyvin. Ja nimenomaan just se, että se on tasapainossa, niin se pystyy tekemään niitä todennäköisesti useampia kertoja. Että sanotaan, että kisaa nyt ja sitten voi kisata 2 vuoden päästä uudestaan ja siinä välissä tehdä kaikkea muuta hienoa ja mahtavaa. Niin tämmöiset niin pitkät prosessit niin myös kiehtoo tosi paljon, että jos ne saa tehtyä niin onnistuneesti. Joo. Mulle itsellä on ehkä just semmoinen, mikä on... niin kuin ei liity sitten tavoitteisiin, vaan on just se psyykkinen hyvinvointi ja semmoinen, että sinne tulee oivalluksia ja jotenkin se itsensä kanssa oleminen on parempaa ja niin kuin
totta kai mä haluan, että mun urheilijat kehittyy ja on se sitten kisaaja tai on se sitten painonpudottaja tai näin, että ne pääsee niihin tavoitteisiinsa, mutta just sitten ne pikku oivallukset siellä että tota noin, niin aika joo. Pitkälti tuohon niin kuin psyykkiseen puoleen liittyen, niin ne on mulle niin kuin niitä semmoisia, että yes. Kyllä, ne on totta kai liittyy tähän työhön niin kuin mullakin tosi vahvasti, että kun sä just niin kuin huomaat niitä asioita, mitkä toimii, tai sä opit, että näinkin voi tehdä, ja sitten sä pystyt hyödyntämään niitä käytännössä. Että totta kai se, niin kuin, se juttu myös tässä on se, että tää on, niin kuin, jos haluaa olla hyvä, niin pitää oppia koko ajan lisää. Niin kyllä, se on yksi iso osa tätä. No miten sä kuvailisit sun omaa valmennusfilosofiaa? Mä en ehkä sanoisi sitä filosofiaksi, koska niin kuin filosofia on vähän ehkä semmoisessa niin kuin väärässä mittakaavassa tähän fitness ihan mihin tahansa valmentamiseen liittyen, että se on vähän semmoinen laajempi juttu ja se ei ehkä niin kuin suoraan kuvasta tätä. Mä sanoisin, että mun valmennusfilosofia on aika tämmöinen hyvin yksinkertainen niin kuin loppujen lopuksi. Et mä pyrin keskittymään niihin asioihin, millä on merkitystä ja niihin asioihin, mihin voi vaikuttaa. Ja sitten tietysti, että mä otan koko ajan asioista selvää ja pyrin oppimaan uutta. Ja sitten se, että mä, niin kuin, monet niin kuin jutut ja haasteet ja ongelmat, mitä niin kuin, tulee näissä valmennusprosesseissa, niin ne on aika paljon semmoisia, että niitä pystyy aika hyvin ennaltaehkäistä. Ja se myös on semmoinen tosi kiehtova asia, että esimerkiksi kun sä aloitat kisadietin, niin sä käy niin kuin kaikki asiat läpi, mitä siellä saattaa tulla vastaan. Vaikka tämmöinen koronavirus, niin tämmöisenkin voisi käytännössä, ne ei nyt välttämättä niin kuin tietää etukäteen, mutta on todennäköistä, että tulee jotain vastaan, niin ne voi olla isompia tai voi olla, että joku läheinen kuolee tai mitä tahansa. Niin miten niissä tilanteissa toimitaan ja miten niin kuin niitä voidaan ennaltaehkäistä tai niin kuin miettiä niitä työkaluja, että miten niistä päästään yli. Mutta mä en tiedä, kuvasko tämä mun valmennusfilosofiaa, mutta se on aika pitkä keskustelu niin kuin loppujen lopuksi. Vaikea tiivistää se, että mitä se lyhyesti tarkoittaa. Joo, no mutta tuosta niinku, tavallaan saa kiinni sen, että sä niinku, perehdyt tosi hyvin siihen yhteen valmennettavaan ja niinku, mietit, että se ei todellakaan ole sellaista liukuhihnavalmentamista. Vaan eikö se ei kiinnosta mua yhtään. Se on ehkä se juttu siinä, että kun mä en tee tätä työtä just sen takia, että tästä saisi mahdollisimman paljon rahaa, mä keksin paljon parempiakin töitä siihen, vaan nimenomaan just se yhden ihmisen prosessin niin kuin eteenpäin vieminen. Ja sitten sekin, että jotkut ihmiset saattaa sanoa, että mä oon hyvä valmentaja, niin sehän voi olla niin kuin jonkun yhden ihmisen kohdalla näin, mutta kun tässä on se pointti, että sun pitäisi olla jokaisen ihmisen kohdalla, ketä sulla on, ja sä joudut niin kuin todistamaan sen koko ajan uudestaan, että tässä ei oikein niin kuin voi silleen tyydyttäytyä siihen, että sun joku kilpailija on menestynyt joskus. Koska ei se tarkoita sen seuraavan kilpailijan kohdalla yhtään mitään, vaan se tarkoittaa sitä, että se on sen kanssa saanut aikaiseksi juttuja ja nyt pitäisi tämän toisen tyypin kanssa saada aikaiseksi juttuja. Ja se on se juttu, että se on niin kuin koko ajan, niin kuin, vaikka monesti ne samat jutut toimii ja näin, mutta silti siinä on, sitä ei voi niin kuin toimia niin, että sä vaan oletat, että se nyt tulee menettäänkin kohdalla näin. Vaan se on aina vähän niin kuin erilainen prosessi jossain määrin. Tai vaikka ei olisikaan niin sitä ei voi tavallaan olettaa, että se on samanlainen kuin jonkun toisen prosessi. Joo, sitten. Niin. Tuleeko sulle koskaan sitten semmoista mitään, niin kuin, millähän sanalla mä kuvailisin sitä ahdistusta, tai semmoista, että oletkohan sä tehnyt tarpeeksi tämän eteen, tämän yksilön eteen? Tulee aina viimeistään siinä kohtaa, kun se menee kisalavalle. Joo. Kumpi jännittää enemmän? Niin, siinä kohtaa tulee, että onkohan tehnyt tarpeeksi. Mutta kun mä oon käynyt senkin hetken sen yleensä sen valmennettavan kanssa läpi, kun hän menee sinne kisalavalle, hän myös itse tietää, että hän on tehnyt tarpeeksi siinä kohtaa. Ja mä tiedän, että hän on tehnyt tarpeeksi siinä kohtaa. Ja mä oon itse tehnyt tarpeeksi siinä kohtaa. Niin, kyllä niin kuin välillä saattaa tulla semmoinen ajatus, että teenkö mä tarpeeksi. Mutta se on ihan hyvä, että ehkä tulee semmoista välillä ja sitten kun vähän pohtii sitä asiaa ja miettii, niin yleensä tulee siihen lopputulokseen, että on tehnyt tarpeeksi. Välillä tietysti on silleen, että okei, että niinku, ehkä niinku, on vähemmän laiska tai jotain, mutta ei aika tosi harvoin kyllä niinku, tulee semmoista
niin kuin huonoa omatuntoa tai silleen, että onko mä nyt tehnyt tarpeeksi. Välillä tulee ja se vähän potkii eteenpäin, se on ihan hyvä. Mieluummin vähän niin kuin huolehtii liikaa kuin liian vähän. No sitä mä menisin just sanoakin, että tavallaan, että sit, kun sulla on kuitenkin mielessä se, että onko mä nyt tehnyt, niin sit sä todennäköisesti oot tehnyt, koska sä pyrit parempaan koko ajan. Kyllä, ja kyllä mä sitä mietin siinä tehdessäkin usein, että ja nyt kun mä teen tän, niin teekö mä tän nyt silleen, että mun ei tarvitse miettiä tätä hommaa loppuiltana vai teekö mä sitten sen silleen, että mä nyt teen nopeasti ja sitten mä mietin, että mitähän mä nyt tein sen ja sitten pitää tarkistella ja kaikkea muuta. Totta kai siis välillä ihmisiä, me valmentajatkin ollaan, että voi tulla jotain virheitä tai huolimattomuutta, mutta sitten se on ehkä se pointti, että miten sä sitten hoidat sen tilanteen tai korjaat sen asian, niin se on sitten taas kertoo siitä itse valmentajasta enemmän, että toki ei semmoista huolimattomuutta ja piittaamattomuutta kovin kauan kannata kenenkään sieltä. Ei oikeastaan yhtään, mutta jos virhe sattuu, niin se nyt on ihan inhimillistä. Kyllä, kyllä. No, miten sä koet, mä ajattelen, että teidän tiimi, te olette tavallaan vähän niin kuin semmoinen, kuvastatta semmoista uuden aikaista valmennus, niin kuin tämmöisen, mikä tämä nyt on, valmennus, mentaliteetin tai valmennusaallon tuloa. Kyllä. Eli tämmöistä, niin, juurikin tämmöistä niin kuin vuorovaikutteista ja tieteeseen pohjautuvaa valmennusta, että tavallaan te olette vähän semmoinen rajanvetäjä siinä old school ja new school valmennuskentässä, niin allekirjoitatko tämmöisen mun ajatukseni? Joo, kyllä, ja siis mä oon jutellut just monien kanssa, niin kyllä monella on jäänyt semmoinen mielikuva, vaikka me nyt ei hirveän paljon niin kuin olla esillä missään, tai siis jotain YouTube-videota on ja näin, mutta niin kuin silleen, niin kuin valmennustiiminä niin ei meillä hirveästi ollut mitään. Hirveästi, että se on enemmän meidän urheilijat on ne, ketkä niinku on ollut niinku meidän sanansaattajia, ja se on ollut se koko idea siinä, että ei me niinku valmennustiiminä tai valmentajina haluta olla ne, ketkä on siinä niinku niitä staroja, vaan me ollaan siellä taustalla ja pyritään auttamaan niitä urheilijoita, että niistä tulee niitä staroja ja ne menee työelämässä. Ja sitten se on mun mielestä niinku ihan hyvin onnistunut, että me ollaan tehty meidän työ sen verran hyvin, että se niinku näyttää silleen, että meidän valmentajat tietää, mitä ne tekee, ja ne pystyy perustelemaan ja seisoo sanojensa takana ja koko ajan pyrkii oppimaan lisää. Niin se on ehkä semmoinen niin kuin tavoitekin ollut, ja ilmeisesti se on toteutunut ihan kohtalaisen hyvin. Joo, no tossahan se itse asiassa tulikin just, kun sä sanoit, että ne valmennettavat on niitä staroja, ette te. Eli siinä on just se niin kuin urheilija on siellä keskiössä. Se on se ajatus siinä kaiken taustalla. Mut tilanteet on tietysti erilaisia, mutta se on niinku selkeästi se lähtökohta siihen kaikille meidän toiminnalle. Se urheilijan hyvinvoinnin parantaminen ja se, että se urheilija pääsee tavoitteisiin. Meillä itse asiassa lukee nettisivuillakin, että jos urheilija pääsee niinku siihen meidän tavoitteisiin, niin me maksetaan edellisen 3 kuukauden valmennusmaksut takaisin. Ei me sitä missään kerrota, tämä on varmaan ensimmäinen kerta, kun mä kerron sitä julkisesti. Se lukee kyllä mennyttä sivulla, on lukenut jo 3 vuotta, mutta niin kuin, ei hirveästi niin kuin, puututa tai suuri osa ei edes ole huomannut sitä. Mutta, jep. Joo, toi on ihan hyvä. Rahat takaisin takuu. Kyllä, me maksataan ne ihan mielellään takaisin, jos niin käy. Tai me asetetaan sellaiset tavoitteet, että urheilija ei pääse niihin. Niin. Joo. No sitten me vähän käytiin jo tuossa läpi sitä, että mikä se sun juttu siinä valmentamisessa on, mutta kerro, mikä sun mielestä on, osaatko sanoa, että mikä on semmoista paskinta sun työssäsi? Aina täytyy olla jotain paskaa, ei voi kaikkea ruveta. Tähän on vähän niinku sitoutunut niinku jatkuvasti, että sä oot vähän niinku aina töissä, koska vaikka mullakin nyt se on niin kuin vähän, mä oon saanut sitä niin kuin rentouduttua, että mulla on nykyään silleen, että niin kuin mä pyrin vastaamaan niin 24 tunnin sisään jossain tilanteessa nopeammin, jos on niin kuin selkeästi semmoinen tilanne. Mutta se on niin kuin, sä oot vähän niin kuin aina vähän niin kuin silleen, niin kuin, että sulta voi kysyä. Toki sitä voisi rajoittaa, mutta niin kuin, mä koen, että se kumminkin niin kuin kuuluu tähän. Että mä olisin vähän niin kuin, en nyt aina, niin kuin, mutta silleen, että on vaikea pitää kuukauden kesälomaa, että sä et vastaa kellekään mitään. Juu, ei ihan onnistu. Se ei oikein onnistu, eikä se, niin kuin, se on ihan
niin kuin ollut tiedossa, eikä se niin kuin tavallaan haittaa, mutta se on niin kuin semmoinen ehkä, että tästä on vähän niin kuin vaikea silleen, että no mä nyt lopetan nämä työt ja vaihan seuraava ammatti silleen niin kuin, vaikka se nyt ei ole kyllä todennäköisesti tapahtumaan ihan ainakaan lähiaikoina, mutta niin kuin just semmoinen, että on aika sidottu tavallaan siihen hommaan, niin se on ehkä semmoinen niin kuin ennäs huonoin puoli, mutta kaikessa on aina hyvät ja huonot puolensa. Se on ihan totta, joo. Mä itse olen tehnyt silleen, että mä olen laittanut niin kun, Instagramin ja WhatsAppin ilmoitukset pois. Joo. Että mun täytyy mennä avaan, että mä näen sieltä. Ja sit mä oon muutenkin vähän rajannut, että ei joka tuutista. Että mä pistän, että sähköposti ja sitten mulla on semmoinen syketripe-ohjelmointipalvelu, missä on chatti, niin sieltä pääasiallisesti osa kyllä laittelee WhatsAppia, se on ihan ok, mutta vähän yrittänyt jakaa, ettei tuu sitten Messengeriin ja Instagramiin ja sinne ja tänne ja tonne. Joo, kyllä mäkin olen itse pyrkinyt just tuohon. Mä katsoin yhdessä vaiheessa, että mulla tulee joku niinku, siis se oli, mulla tuli joku niinku 500 ilmoitusta puhelimeen päivän aikana. Mä ajattelin, että ehkä mun täytyy laittaa niitä niinku pois niitä. Niinku siis WhatsAppiinkin saattoi tulla monta sataa viestiä päivässä ja sit saattoi olla 30 eri ihmiseltä. Niin, se on vähän pidemmän päälle raskasta ja sitten niin kuin, sieltä jää helposti sitten oleellisimmat asiat vähän niin kuin veiksi. Mutta mulla on ihan hyviä työkaluja siihen just, että pystyy välillä käydä tsekkaamassa ne hommat ja laittaa ylös, mitä pitää niistä tehdä ja vastata ja milloin vastata. Niin se tavallaan vähentää sitä kuormitusta, että ei mulla sen osalta niin kuin, en koe stressiä siitä tavallaan siinä mielessä. Paitsi välillä ehkä silleen, että okei, nyt on mennyt jo. Mä en ole vastannut kahteen päivään, että nyt ehkä täytyisi mennä vastaamaan siitä siltä osin, mutta ei nyt kukaan ole vielä valittanut siitä, että mun kestää liian pitkään vastata. Jos joku nyt kokee niin mun valmennettavasti, niin voi tämän jälkeen niin sit sanoa siitä, niin koitetaan keksiä siihen joku ratkaisu. Niin ja mä oon ainakin sanonut, että jos on joku hätä kiireellinen, niin soittaa. Kyllä. Se on ihan niinku helpoin. Kyllä. No, liittyykö toi nyt sitten, kun mulla olisi täällä kysymys myös, että mikä on haastavinta, niin onko toi niinku se haastavinta vai menisikö se sitten johonkin muualle puolelle, minkä sä koet, että tämän valmentamisessa on aika paljon haasteita, kyllä. On, sehän siinä on. ehkä semmoiset, mä koen, että semmoiset niinku psyykkiset tekijät on monesti niinku suurin haaste, että ei se niinku. Se on ehkä niinku semmoinen suurin haaste, mihin menee niinku ja joutuu ja koko ajan ymmärretään enemmän siitä, että se vaatii aika paljon, että on semmoinen, joillakin nyt on niinku luonnostaan semmoinen melko urheilijamainen psyyke, mutta sitten siinäkin on haasteita, että jos se on aika semmoista niinku, vähän niinku liian innokasta se tekeminen. Ja sitten taas on ai niin kuin mä. Esimerkiksi, että se on vähän tavallaan semmoista pieni semmoinen pakkomielle jopa. Ja sitten on taas toinen ääripää, että ne kumminkin, niin niillä on selkeä tavoite, mutta sitten se niin kuin, suhtautuminen siihen tekemiseen on ehkä vähän niin kuin, taas niin kuin toisessa ääripäässä. Niin sitten semmoisen, just näin, mutta se on tavallaan osa sitä mielenkiintoa, että löytyisi semmoinen balanssi sille kyseiselle tyypille. Se on kaikilla vähän eri paikassa, mutta niin kuin semmoiset psyykkiset jutut on ehkä, niin kuin, koen, että ne on haastavampia kaikista. Eniten kyllä, tuottaa haastetta valmentajalle myös. Ja niiden opettaminen just silleen niin kuin jonkun nettivalmennuksen tai etävalmennuksen välityksellä on myös aika haastavaa. Joo, olisi aika helppoa, jos me vaan niin kuin ohjelmoitaisiin ja se olisi sitten siinä ja kyllä. Kaikki meissä niin kuin pitää. Se olisi tosi helppoa. Siihen ei menisi hirveästi aikaa loppujen lopuksi. Jep, niinpä. Okei. No, mikä sitten no ehkä toi kivointa voisi olla sitten toi sama juttu. Meneekö se siihen, mikä on se sun juttu siinä vai onko, mitä sä sanoit? Tänne sanotaan näin, että sä mietit sun, sullakin varmaan kyllä erilaisia päiviä, mutta mikä olisi sun päivien kohokohtia, työpäiviä? Kyllä ne on ihan, siis kohokohtia varmasti silleen, että jos sä oot joku tyypin kanssa salilla ja sitten hän kokee onnistumisen tunteita. Ei välttämättä niin kuin yleensä, varsinkin semmoiset jutut, mitä on vaikka tehty pitkään, on vaikka hiottu kyykkytekniikkaa vuoden verran. Ja sitten se oikeasti alkaa niin kuin sujumaan ja siinä on, niin kuin, siihen löytyy semmoinen hyvä tatsi ja
niin kuin suhtautuminen ja niin kuin, että hän itsekin huomaa niin kuin onnistumisia ja siitä, että ajatusmaailma on mennyt eteenpäin ja tavallaan se effortti sitä tekemistä kohtaan on sillä tasolla, kun se pitää olla. Et tietysti semmoiset, niin kuin, ehkä semmoiset, että ratkaisee jonkun haasteen tai ongelman ja sitten niin kuin oikeasti se menee niin kuin sit oikeaan suuntaan, niin ne on ehkä niin kuin parhaimpia hetkiä. Niin kuin niistä tulee semmoinen itselle myös semmoinen onnistumisen tunne. Mutta se yleensä myös vaatii, että sit sille valmennettavallekin tulee onnistumisen tunne. Sä oot ihan fiiliksissä ja se ei silleen tunnu missä. Kyllä, voi se olla niinkin. Ei sekään niinku, tavallaan, ei se haittaa mua tavallaan, että et hehän siinä on keskiössä. Joo. No, kyllä. No sitten näihin just... kun sulle tulee näitä valmennuksia asiakkaita ja sä varmaan kohtaat aika paljon semmoisia uskomuksia, mitä ihmisillä on. On se sitten ravintoon liittyen tai treenaamiseen tai lepoon tai mihin vaan, niin osaatko sanoa jotain semmoisia yleisempiä niin kun uskomuksia, mitä ihmisillä on, jotka ei välttämättä pidä sitä paikkaansa? No... Onko liian laaja kysymys? Mä voin nyt yrittää ottaa ensimmäisenä, mitä mieleen tulee. Joo. No, suurin osa, varmaan 90% pitää ihan liian lyhkäiset sarjataukot. Ne on niin kuin tyyli minuutin sarjataukoja. Se on aika yleinen, varmaan ehkä yleisimpiä. Ja sitten niin kuin se, missä mä oon huomannut varsinkin viime aikoina, kun on, niin kuin, huomannut sen omassa tekemisessä ja pystynyt huomioimaan muiden tekemisessä, niin semmoinen effortti, semmoinen henkinen asennoituminen niin kuin jokaista sarjaa ja toistoa kohtaan, niin se on monella tosi huonolla tasolla. Tai nyt huonolla, sanotaan, että se voisi olla paljon paremmalla tasolla. Että tavallaan se niin kuin suhtautuminen siihen yksittäiseen sarjaan, niin se on niin kuin tosi semmoinen niin kuin löysä tai semmoinen, että vaikka sen tekisi kovaa, mutta niin kuin, mitä sä niin kuin ylipäänsä niin kuin tavoittelet sillä sarjalla? Mitä sun pitää niin kuin, tai kannattaa miettiä siinä ja niin kuin, semmoinen niin kuin, laatu on monesti aika heikkoa siinä tekemisessä. Se on ehkä niin kuin, semmoinen suurin huomio niin kuin monen kohdalla. Et se on tosi hienon näköistä sitten, kun niin kuin se, no ehkä se on just mitä on tullut tuolta painonnostosta, kun se on niin tekninen laji. Ja se vaatii tosi paljon, niin kuin, että sä nostat sun ennätysraudan teknisesti oikein, koska se nosto ei onnistu, jos se on teknisesti huono. Niin, mutta sitten taas niin kuin tämmöisessä peruspodauksessa, niin jos se hauiskääntö on vähän huono, niin kyllä niin kuin, ei siinä tapahdu mitään ihmeellistä. Etkä sä välttämättä edes huomaa eroa. Mutta niin kuin, jos sä tempaset ja se on huono se tempaus, niin se ei onnistu se tempaus. Se niin kuin menee ihan miten sattuu. Niin se on tosi hienon näköistä, että jos sä vaikka teet sitä hauiskääntöäkin, tai saat sitten jotain niin kuin jalkakyykkyä tai tempausta, niin oikeasti semmoisella effortilla, että sä keskityt siihen, sä teet sen hyvin ja laadukkaasti, niin se on ehkä semmoinen myös, mitä hirveän monella ei loppujen lopuksi niin kuin ole. Niin kuin tavoitteellisen treenaamiseen kuuluu niin kuin tavoitteet ihan yksittäisissä sarjoissa tavallaan. Ja sitten sen niin kuin saaminen sinne valmennustyöhön ja sinne salille, sille urheilijalle, niin sekin on aika haastavaa. Joo, meinasin just sanoa, että se ei ole mikään helppo tempu, että niinku saada se, niinku, vaikka sä voit sanoa sen, että keskity jokaiseen sarjaan, jokaiseen yksittäiseen toistuun, mutta että se et oikeasti, että sen saa vietyä ihan käytäntöön. Kyllä, ja sitten mä oon huomannut just seurannut niinku, esimerkiksi painonnostajat valmentajat sanoivat, että pää mukaan. No se tarkoittaa jokaisen ihmisen kohdalla niinku todennäköisesti eri asiaa. Jonkun pitää keskittyä johonkin toiseen asiaan ja johonkin toiseen asiaan. Niin se, että just et sanoa, että keskity, niin okei, se voi jossain tilanteessa auttaa, mutta mihin sä keskityt, jos ei sillä urheilijalla ole työkaluja siihen, että mihin hän pitää keskittyä, niin eihän, niin kuin, se on vähän niin kuin turha neuvo monessa tilanteessa. Mutta sillä voi todennäköisesti olla muodostunut itselle sellaisia ajatuksia, että keskittyminen tarkoittaa sitä, että mä teen tämän asian. Se on aina vähän... Mä en tiedä, kuinka sivuraiteille tämä meni aiheesta. Mutta... Ei, tämä ollaan ihan aiheessa edelleen. Kyllä, ihan tärkeitä asioita. Tämä on ihan saakelin tärkeä asia. Kyllä, niin se on ehkä semmoinen. Ja se on myös semmoinen niin kuin, yksi intohimo asia niin kuin
mulla ei mun mielestä niinku just semmoinen lämmittelysarja ja ennätystoisto, niin pitäisi näyttää käytännössä samalta. Mm. Niin se on niinku semmoinen, nimenomaan semmoinen tietynlainen puute monen tekemisessä. Ja varsinkin se, että jos pitää minuutin sarjatauot, niin et sä pysty tekemään laadukasta ja kovaa kyykkysarjaa, jos sä pidät minuutin sarjatauon, se ei ole vaan mahdollista. Se on just näin, varsinkin tosi, siis naisten kohdalla, siis tosi paljon törmää siihen, että siellä on menty niinku. Ja sitten on niinku, siis veivataan niinku ihan hirveästi supersettejä, triplasettejä, ja sitten mennään tosi niinku, vaikka ihan paikkaharjoittelussakin yksittäisinä, niin ihan just näin pienellä 30 sekkaa yksi minuutti kyllä. Tauko, että niinku mitään järkeä. Kyllä, kyllä. Se on tosi yleistä, kyllä. Tuleeko sitten jotain muita mieleen, uskomuksia, mihin olet törmännyt? Onhan niitä vaikka kuinka paljon. No on. Niitä on ihan hirveästi, niitä uskomuksia. En tiedä, mistä lähtee. Sitten mä just olen huomannut sen, että kun on itse niin kuin se ympyrä, missä pyörii niin kuin tässä skenessä, niin se on kumminkin aika sellainen pieni. Ja sitten se niin kuin on tosi semmoisia fiksuja ja kouluttautuneita ihmisiä, niin ei niitä uskomuksia tule päivittäin vastaan. Ja nyt esimerkiksi, kun mä nyt vuoden alussa, tai nyt en ihan vuoden alussa, mutta niin kuin rupesin käymään eliksialla salilla, missä sitten taas nekin niinku treenaa, joka lähtee, niin sitten oli silleen, että ei hitto, että kyllä ihmiset tekee edelleen näitä juttuja, niinku, mitä mä oon miettinyt joskus 6 vuotta sitten, että onko tässä järkeä, ja todennut, ei ole. Niin sit se on tavallaan nyt taas vähän niinku avannut silmiä, että on niitä uskomuksia edelleen aika paljon, ja, tai niinku tosi paljon. Ja sitten varsinkin se, että kun niinku, tiimiin tulee hakemuksia, ja sitten niinku, ihmiset vaikka luovuttaa niiden vanhan valmennuksen niinku, tietoja, vaikka niissä saattaa lukea, että ei saa luovuttaa kolmansille osapuolelle, niin silti ihmiset tekee sitä. Ja by the way, meidän valmennussopimuksessa lukee, että tiedot saa julkaista kolmannelle osapuolelle, koska meillä ei ole mitään salattavaa. Joo. Se on outoa, että ihan kun ne olisi niin salaisia ne tiedot, että niitä ei saa julkaista, kun ihmiset julkaisivat ne kumminkin, niin niin siellä on sit, joo, mä ihmettelen kanssa vähän samaa. Joo, siellä on siis nähnyt aika taas niin kuin joka lähtöön niin kuin sitä hommaa. Niin kuin niissä valmentajillakin on ihan niin kuin siis täysin perusteettomia ohjeita, missä ei ole mitään järkeä. Ja ne voi olla joko niin kuin terveydelle haitallisia tai niin kuin tosi hassuja juttuja jokin välillä. Et niin kuin, se on, niitä on niin paljon, että mä en tiedä mistä mä lähtisin liikenteeseen. Ihan jotkut jostain tyhjän vatsan aamuaerobisesta lähtien. Niin. No se oli täällä mulla listassa, kun mä pistin muutaman tuohon. On näitä, että just tulee itselle vastaan, että sitten asiakas sanoi, että näin on kuulunut tehdä, ja sitten mä ajattelin, että minkä takia on sun pakko, että sä vaikka haluaa esimerkiksi tehdä sitä aamulla sitä aerobista. Kyllä, niin. Just tämän tyylisiä silleen, että ne kuulostaa vähän niin kuin tieteeltä, että rasva palaa silloin, kun sulla ei ole kehossa energiaa ja niin kuin, tämmöisiä niin kuin hassuja juttuja, mutta sitten kun katsotaan kokonaisuudessaan, niin se onkin vähän eri lailla se asia. Et on niitä hurjan paljon. Et sit, yleensä siinä kohtaa, kun niinku rupeaa tiivistämään niitä asioita, että mitä sun kannattaa tehdä, niin se on tosi lyhyt se lista. Mutta sitten näitä asioita, mitä pitäisi niinku perustella että, tai niinku kumota näitä myyttejä, niin niitä on niinku miljoona. Et se on jotenkin niinku, kyllä. Se, että jos asiaa lähestyy silleen, niinku, positiivisella tavalla, että näin kannattaa tehdä, niin se lista on tosiaan, tai se viesti on melko lyhyt. Mutta sitten jos lähdetään niinku sitä kautta, että näitä asioita ei kannata tehdä näin, koska, niin se lista on sitten taas niinku, nimenomaan siinä on miljoona asiaa. Et sen takia tämmöiset tietynlaiset niinku, myytin murtovideot tai tämmöiset, niin niihin saa paljon enemmän asiaa tai sisältöä kuin sitten silleen, että lähtee lähestyä just sillä tavalla, että näin kannattaa tehdä. Että se on vähän semmoinen mielenkiintoinen kenttä sekin. Niin, ja se on liian tylsä, jos sanotaan, että näin kannattaa tehdä. Niin on, sitten kaikki on silleen, että no niin kannattaa, kyllä mä nyt sen tiesin. No siitä seuraava kysymys, niin, on silleen, että kannattaisi mun ottaa 3 grammaa C-vitamiinia treeni aikana. Silleen, että no sanottiinko sitä siinä listassa? Ei sanottu, mutta silleen, että no niin. Kannattaako? No, sitten silleen, no ei kannata koska tämä. Niin se on kyllä tosi hauskaa. Mutta ihmiset on semmoisia, ne yrittää löytää semmoisia ihmepillereitä ja lottovoittoja ja kaikkea muuta mahdollista. Että ei siitä varmaan päästä ikinä eroon, mutta jos saataisiin semmoista niin tietynlaista kriittistä ajattelua kaikkea tietoa kohtaan, niin se olisi ehkä se pointti siinä.
Joo, se on jotenkin helppo tarttua jokin pikku yksityiskohtiin ja kikkoihin, kun sitten taas, että oikeasti pistää sen perusasian kuntoon ja luulee, että ne perusasiat on kunnossa, mutta ne ei Mutta olekaan. kyllä, meillä on valmentajina mahdollisuus vaikuttaa siihen meidän valmennettavien osalta. Tai ainakin tuoda uusia näkökulmia siihen asiaan. Ja sekin on ihan hieno mahdollisuus. Kyllä. Ja just sitä niin kun kaipaa tähän kenttään, tai tuleekin koko ajan enemmän, on enemmän kouluttautuneita valmentajia, on enemmän tiedonnälkäisiä valmentajia, ja just tällainen niin kun uusi sukupolvi, joka tulee, niin tuntuu, että se menee niin paljon parempaan suuntaan koko ajan tuo valmennuskenttä, että ehkä sieltä kohta saadaan noin tuommoiset niin kun myös valmennuspuolella olevat uskomukset, että näin kuuluu tehdä, jotka ei perustu Kyllä, mihinkään, niin ehkä ne pikkuhiljaa kyllä. saadaan Jossain kitkettyä kohtaa sieltä ne pois. varmasti vähenee. Ei ne varmaan kokonaan koskaan poistu, mutta siinä Niinpä. kohtaa, kun ne niin lopulta kuolee pois, niin joo. Mutta siitä varmasti on tullut paljon uutta tämmöistä, uskomusta. Esimerkiksi nytkin meillä voi olla jotain juttuja, mihin me uskotaan, ja se voidaan todeta. Siis mä menisin just sanoa, että meillä varmaan on asioita, niin koikka ihan päin Niin, katsotaan persettä. 20 vuoden päästä, kun me kerrotaan ne vanhoja uskomuksia ja sitten ne nuoret on silleen, että ei vitsi Niin. noin vanhukset, että pitäisikö niitä välillä päivittää tietoa. Että kannattaa olla tarkkana. Niinpä. Kyllä. Joo. No mikä sun mielestä tekee sitten hyvän valmentajan? Tämä on aika tyhmä kysyä ehkä valmentajalta, mikä on hyvä valmentaja, mutta ehkä jos sä kerrot, mikä sun mielestä on hyvä valmentaja, niin se varmaan kuvastaa myös sua valmentajana. Tämä niin voi olla, kyllä. Tai sitten No ei. siis ensinnäkin se, että se valmentaja oikeasti haluaa aidosti auttaa sitä valmennettavaa. Ja se motiivi sille, että miksi se valmentaja tekee sitä hänen työtään, niin on se, että hän nimenomaan pystyisi auttamaan ja välittää aidosti siitä valmennettavasta. Niin se nyt on mun mielestä ihan ykkösjuttu. Ja sitten sen jälkeen tulee kaikkea muuta, että sillä valmentajalla on tietoa ja hän on haluaa oppia uutta. Mutta mun mielestä se, niin kuin se ehkä se tärkein lähtökohta on se, että aidosti kiinnostunut siitä valmennettavasta. Kyllä. Että sitten kaikki muu on sen jälkeen toissijasta. Ja se vähän jo sisältää sen, että jos sä oot aidosti kiinnostunut ja haluat auttaa sun valmennettavaa, niin sä otat asioista selvää niin paljon, että sä oikeasti voit auttaa sitä. Kyllä, Ja kyllä. sen jälkeen sulla sitten rupeaa pikkuhiljaa olemaan sitä informaatiota ja tietoa ja sä pystyt oikeasti auttamaan sitä. Niin se ehkä mun mielestä tekee hyvän valmentajan. Totta kai sen kaikkea maalaisjärkeä täytyy olla ja jossain määrin fiksu ja hyvä kommunikoija ja ylipäätään semmoinen ihminen, jonka, mun mielestä hyvä tyyppi on myös, että on hyvä tyyppi, niin se on tärkeä juttu. Se ei nyt ei ole se ensimmäinen juttu. Hyvä tyyppi voi olla tosi tyhmä ja semmoinen, että se ei välitä susta. No okei, yleensä hyvä tyyppi välittää, mutta tietyllä tavalla semmoinen hyvä tyyppi mun mielestä on hyvä olla, että semmoisen valmentajan kanssa haluaa kommunikoida ylipäänsä tai viettää aikaa. Ja sitten ehkä just semmoinen, Kyllä. että olisi semmoinen se valmentaja, että kenelle sitten oikeasti voi kertoa niitä juttuja. Ja semmoinen, että luottaa siihen, että jos mä kerron tälle tyypille tämän asian, niin se todennäköisesti pyrkii auttamaan mua siinä. Tai ainakaan se ei mitenkään tuomitse mua tai mitään muuta, vaan se oikeasti on aito semmoinen halu siihen, että se ei kerro sulle, mitä sun pitää tehdä, vaan se kehottaa. Että okei, tämä voisi olla hyvä juttu, koska tämä ja tämä asia. Mutta semmoistakin on tosi paljon, että se valmentaja on se siellä ylhäällä ja sitten ne valmennettavat on siellä alemmissa kerroksissa, joita vähän Niin, ja sitten vähän semmoista, että ei voi edes kritisoida tai ei voi sanoa vastaan, että nimenomaan. Et mä yleensä just käytän sitä vertausta, että se mun mielestä ja myöskin olemassa olevan tiedon mukaan, niin se valmennusprosessi toimii paremmin niin kuin se on niin kuin urheilijan itseohjautuvuutta tukevaa ja se urheilija saa itse päättää se asioista ja kukaan määrittelee niitä hänen puolestaan. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että jos mietitään siirretään tämä ralliautoiluun vaikka,
niin se tarkoittaa sitä, että se urheilija on se, joka ajaa sitä autoa, ja se valmentaja on siinä kartturin paikalla, joka kertoo niitä nuotteja ja sanoo, että nyt kannattaisi kääntyä tonne, koska sieltä pääsee nopeammin tai se on järkevämpää. Tai... Eikä niin, että se valmentaja ajaa sitä autoa ja ei kuuntele yhtään sitä valmennettavaa, joka istuu siinä vieressä, vaan sanoo, että nyt ajetaan tänne ja mennään näin kovaa. Ja sitten valmennettavaa on vaan penkillä, sitä pitää kiinni ja laittaa turvavyötä kireämmälle. Niin se ei ole kyllä mun mielestä semmoinen valmennussuhde ainakaan, missä mä haluaisin olla. Tai toivon, että kukaan on mun valmennettavista ja ainakaan olisi semmoisessa valmennussuhteessa. Niin näin lyhyesti joo, siitä. Hyvin voi, joo. Voin allekirjoittaa kyllä itsekin samat asiat. Että. No, minkälainen on sitten hyvä kisaaja? Tai niin kun, no, tuossa tuli vähän sitä, että minkälainen tyyppi pitää olla, että voi, tai että siellä täytyy olla tietynlaiset arvomaailmat, mitä sä puhuit jo aikaisemminkin. Mutta ehkä mennään siltä lähtökohdalta, että miten sä näkisit, että kelle ei sopisi fitnesslajit, jos sulle tulee? Onko se joutunut niin kun torppaamaan hakemuksia sen tähden, että sä koet, että tämä laji ei nyt niin kun ehkä ole? No joo, siis onhan meille FPAhan tullut aika paljon hakemuksia. Niin kun tosi paljon, että me ollaan yllättyneitä siitä. Ja meillä on siis totta kai niin kun se hakuprosessi on, mitä olet itsekin käynyt läpi, niin on tietynlainen, ja sitten siitä selvii niistä ihmisistä asioita. Niin jos meillä olisi kaikki tyypit otettu tiimiin, niin me oltaisiin ylivoimaisesti varmaan Suomen isoin tiimi. Mutta eli ei tosiaan lähellekään kaikkia niin kuin valitettavasti edes pystytä ottamaan, eikä meillä riitä aika siihen, mutta niin. On myös niin kuin semmoisia, että on, niin kuin, ei ole ollut järkevää ottaa niin kuin, kyseisiä ihmisiä valmennuksiin. Et just esimerkiksi se, että se arvomaailma tai se halu siihen, että miksi kisaa, niin se on meidän mielestä vähän semmoinen niin kuin ei kovin vahvalla pohjalla. Esimerkiksi nyt just, jos, niin kuin, mitä mä oon niin kuin Instagramissakin nähnyt, että ihmiset, joilla on peruuntunut nyt nämä kevään kisat, niin sitten ne on silleen, että no en enää ikinä kisaa. Niin mun mielestä se vähän kuvastaa sitä, että se ei oikeasti ollut kovin... Niin kuin, järkevällä pohjalla se, että minkä takia kisaa, minkä takia ylipäänsä edes harrastaa sitä lajia. Niin ehkä se, just se arvomaailma siinä, että onko se ei ole mitään yhtä oikeaa, että miten, mikä on se motiivi siihen kisaamiseen, mutta meidän tiimin näkemys on siihen, tai minun, en tiedä, nyt en puhu kaikkien puolesta, mutta niin kuin, minun näkemys on just se, että sitä tehtäisiin sitä hommaa sen takia, että niin kuin, se itse treenaaminen on siinä se juttu, eikä se, että on se, niin kuin ne kisaavat siellä. Koska se, että jos niin kuin kisaa niin kuin yhden kisakauden aikana vaikka kaksi kisaa, ja se kisakausi on sitten seuraavaan kahden vuoden päästä, niin ei siihen niin kuin tuhanteen päivään, niin jos siihen mahtuu 4 kisapäivää, niin siinä on aika monta päivää, milloin sun pitää tehdä sitä muuta duunia. Niin jos sä teet sitä pelkästään niiden muutaman päivän takia sitä hommaa, niin mä en usko, että se hirveästi niin kuin parantaa sun elämänlaatua tai on niin kuin kovin pitkäjänteisellä pohjalla se tekeminen sen osalta, että jos ihminen ilmoittaa, että hänen tavoite on olla maailmanmestari ja sitten hän ei tykkää treenata, niin se on semmoinen niin kuin aika ristiriitainen tilanne, niin. Että okei, että ehkä me ei olla sitten oikeita henkilöitä auttamaan, koska se ei niin kuin onnistu meidän kanssa ainakaan noin, vaan sitten jos se on se ennemmin se tekeminen, olisi mieluummin niin, että mä tykkään treenata tosi paljon ja ehkä mä haluaisin niinku kisata jossain kohtaa ja näyttää, mitä mä sanon aikaiseksi, niin se on monesti niinku paljon terveempi tilanne ja silloin se treenaaminen on se juttu, eikä se kilpaileminen. Ja niin kuin meidän nettisivuillakin lukee, että me emme valmenna kilpailuihin, vaan me valmennamme kilpaurheilijoita, niin se ehkä niinku summaa sen tilanteen hyvin. Me nimenomaan halutaan valmentaa urheilijoita, eikä sitä varten vaan, että ihminen pääsee johonkin kisoihin. Kyllä, kyllä. Mä itse asiassa kävin just keskustelua yhden kisavalmennettavan kanssa siitä, että tai hänellä oli vähän heikko hetki, oli väsynyt ja näin, ja sitten mä pistin sen niin kuin miettiin taas, että minkä takia sä teet tätä, mitkä on ne sun, miksi sä haluat kisata ja näin. Mä halusin taas kuulla kerran, että onko ne edelleen niin kuin järkevällä pohjalla, ja onko siellä niin kuin se halu tehdä sitä matkaa ja näin, mutta että kyllä siellä oli ne juuri ne aidot jutut, koska jos sieltä olisi nyt jostain syystä tullutkin sellainen, että se on niin kuin vaan se kisa ja niin kuin,
että et haluaa vaan sinne niin kuin lavalle, niin sitten oltaisiin katsottu, että uudestaan, että onko se tässä nyt järkeä, mutta että kyllä siellä oli niin kuin, juurikin niin kuin itsekin sanoin, että pitää tykätä sitä tekemisestä ja treenaamisesta ja kehittymisestä. Kyllä, se on vähän niin kuin se, on vähän niin kuin se juttu tässä lajissa. Varsinkin kisoja on kyllä. Niin hirveän arvoin. Sepä se. Joo, tuossa tuli jo muutama, mitä multa oli kysytty. Pari kysymystä tuli seuraajilta, mutta tuossa oli vielä tollainen, että minkä ikäisenä voi aloittaa tavoitteellisen treenaamisen? Onko sulla tähän näkökulma? Kyllähän tavoitteellisen treenaamisen voi aloittaa jo itse asiassa hyvinkin aikaisin. Et niinku, vähän riippuu, ei kukaan toki 10-vuotiaana tiedä, että hänestä tulee niinku fitnessurheilija. Toivottavasti niin, mutta niin kuin, siis käytännössä tavoitteellisen treenaamisen kannattaa aloittaa silloin, kun tuntuu, että haluaa aloittaa tavoitteellisen treenaamisen. Ja todennäköisesti kannattaa tehdä useampia juttuja ja kokeilla useampia lajeja. Mutta jos mietitään ihan tätä salitreenaamista, niin mä veikkaan, että kaikki ne ihmiset, jotka tätä kuuntelee, niin ne voi aloittaa sen treenaamisen saman tien. Tai sen tavoitteellisen treenaamisen. Niin, kyllä. Mutta joo. En tiedä, mikä tässä on sitten taustalla sitten, että tulee ekana mieleen, että onko tässä niinku, onko sen verran nuori, että miettii, että voiko mennä salille. Mä veikkaan, että voi olla joku tämmöinen. Että todennäköisesti, kyllä mä nyt sanoisin, että jos on 15 tai yli, niin ei siinä ole mitään. Kunhan tekee, tai lähtisi tekemään sitä silleen kohtuullisen fiksulla pohjalla sitä hommaa, niin en usko, että siinä niinku hirveästi haittaa on. Niin, ja tossakin jos ottaa valmentajan ääni, niin pystyy katsoa siinä yhdessä sitten, että se olisi kyllä järkevällä pohjalla se tekeminen heti alkuudetta. Ja yhtä laillahan sitä muissakin lajeissa tehdään jo pienenä penskana kaiken maailman lihaskuntatreeniä. Että se jotenkin ei siinä. Että mielletään vaan helposti se, että kun salien ikärajat on mitä on, kyllä, niin ettei voisi tehdä mitään harjoittelua. Kyllä. Joo. Me aletaan olla aika lailla lopussa. Vielä viimeinen tämmöinen ajankohtainen aihe, kun nyt tämä koronavirusepidemia pyörii päällä, niin mitenkä se on vaikuttanut sulla sun arkees, työarkeen, omiin reeneihin, kisaajien aikatauluihin, sun muuhun? Tavallaan niin kuin, se vaikuttaa aika moneltakin kantilta, että jos esimerkiksi niin kuin mun valmennettavat ei mene salille, niin sitten se voi vaatia, tarkoittaa sitä, että niinku pitää keksiä jotain korvaavaa tekemistä tai sitten jotain muuta vastaavaa siihen. Niin siltä osin tavallaan töitä ainakin alkuun tuossa niinku tuli hirveästi lisää, koska niinku yhtäkkiä kaikki tyypit, hei, nyt tämmöinen homma, että mitä teen, ja sitten silleen, että no joo, tehdään tätä ja tätä. Et siinä tuli semmoinen niinku ryysis siihen. Ja sitten tietysti noin niinku ohjauskerrat on vähentynyt aika paljon, että meillä onneksi tuossa niinku Kulosaaressa on käytännössä tämmöinen yksityinen sali, missä mä voin olla oikeastaan niinku kahdestaan mun valmennettavan kanssa vaikka 3 metriä etäisyydellä koko ajan, niin se vähän helpottaa sitä, mutta silti niiden ohjausten määrä on kumminkin tippunut niinku 80%. Mutta sitten muuta tuommoista niinku hommaa on tietysti ihan valmennuksiin liittyen. Mutta on se selkeästi vähentynyt, mutta vielä ainakin tullaan toimeen ja tavallaan vähän enemmän vielä on tuloja kuin menoja, niin se on ihan positiivinen asia. Nyt tässä tilanteessa toivotaan tietysti, että menee mahdollisimman nopeasti ohi. Ja sitten oman treenin suhteen, just niin kuin mä sanoin, niin toi sali tuossa 500 metrin päässä, mihin voi mennä illalla käytännössä yksin treenaamaan, niin itse asiassa mun treenit on kulkenut ihan hirveän hyvin. Et niin kuin, en käytännössä voi olla ihan hyvin semmoinen salireissu, että mä en näe muita ihmisiä koko matkalla. Niin sen voi tehdä sille ihan hyvällä omalla tunnolla. Nyt mä oon massakaudella, treenit kulkee hirmu hyvin ja ei niin kuin sen suhteen valittavasti. Nyt on jäänyt vähän niin kuin enemmän tavallaan drivea siihen tekemiseen, koska on ollut vähemmän kaikkea muuta. Että sä voit niinku käydä mielikuvaharjoitteena sen tulevan päivän treenin läpi, mikä vie taas sitä niinku psyykkistä valmistautumista ja sit jokaista sarjaa ja toistoa niin parempaan suuntaan.
ja sitten pystyy mahdollisesti vielä käymään sen treenin jälkeen, niin on hetki siinä, kun tulee kotiin päin, niin vähän analysoida sitä omaa tekemistä ja mitkä on semmoisia juttuja, mitä pitää seuraavalla kerralla parantaa. Niin, ne on mennyt tavallaan erittäin hyvin. Että siinä mielessä tämä tilanne on ollut nyt mulle, niin kuin voi olla vähän etuoikeutettu siinä, että on tuommoinen yksityinen sali, että sitä nyt ei valitettavasti kaikilla ole, ja olen tosi pahoillani teidän puolesta. Mutta kyllä tuosta kaikki se niin kuin, tavoitteellisetkin treenaajat selviää tuosta tilanteesta ihan varmasti. Toivotaan, että se menee mahdollisimman nopeasti ohi. Ja sitten tietysti... Onko sinä nyt sitten tehnyt kotitreenejä? On, joo, itse asiassa aika paljonkin. Että kyllä siinä on ollut oma hommansa. Ihan mielenkiintoista toki sekin, mutta on se aina vähän, niin kuin kaikki mun valmennettavat oikeastaan semmoisia, että mä vihaan kotitreenejä ajatuksella liikenteessä, että ne on kaikki nimenomaan just semmoisia, että ne oikeasti rakastaa sitä, että ne pääsee treenaamaan kovaa ja niin kuin käyttämään painoja eikä nostele jotain tyynyjä olohuoneessa. Niin se on vähän niin kuin samassa tilanteessa tässä silleen niin kuin ollaan, mutta kunhan tästä menee ohi. Niin... Kyllä, kyllä. Koetko, että kotitreenillä voi kehittyä, jos haetaan lihasmassa? No voi kehittyä, mutta en, siis jos on pidempään treenannut, niin ei sillä nyt varmaan ja hirveän merkittävää muutosta saada aikaan. Ehkä mä just näkin se, että sen, niin sillä saa ylläpidettyä sen ensinnäkin psyykkisen hyvinvoinnin, että saa tehtyä jotain. Ja sitten on toissijainen juttu, että jos sitä saa niin kuin, ylläpidettyä sen lihasmassa, mutta ainakin tulee semmoinen olo, että kyllä se säilyy ja varmasti se säilyy, kun tekee ne kotitreenit kohtuullisen fiksusti. Niin ja harvalla kuitenkaan sitten on ihan kunnon velkeitä siellä. Joo, se kyllä. Kotona niin paljon erilaisia pystyisi oikeasti sitä kuormaa kyllä. saamaan. Kyllä, tilanteen mukaan sitten. Kyllä. Teitä sekään on niin vakava asia, että jos nyt muutaman viikon joutuu treenata kotona, niin kyllä siinä kaikki selviää. Kyllä. Oliko sulla muuten keväälle menossa kukaan nyt kisaa? Ei ollut keväälle menossa ketään. Syksyllä on menossa useitakin kisaajia. Että vähän nyt jännitetään, että onko, onko niitä kisoja syksyllä. Ei sekään ole ihan varmaa vielä. Ja sitten se, että miten se vaikuttaa, että jos nyt ei pääse salille, niin miten se sitten vaikuttaa sinne syksyyn. Mutta se on taas täytyy se miettiä sitten jokaisen urheilijan kohdalla, että miten sen tilanteen kanssa etenee ja seurata tilannetta. Mutta ei tässä niinku, sen alun jälkeen, niin en usko, että enää hirveästi ainakaan mun valmennettavilla on niinku stressiä siitä, että kaikki tietää, mikä on tilanne ja sitten jos ei ole kisoja, niin mitä sitten ja mitä jos on kisat, niin mitä sitten. Et niinku, nimenomaan just tämä niinku, ennalta miettiminen, että niinku se, että jos sä heräät seuraavat 3 kuukautta joka aamu se ajatus, että kisat on 100-100 varmasti, ja sitten yhtenä päivänä valmentaja kertoisikin, että niitä kisoja ei ole. Toki semmoista ainakaan meidän tiimistä tukemaan, että kisoja, valmentaja ilmoittaa, että kisoja ei ole, vaan se on ihan molempien yhteinen päätös siinä, mutta et silleen, että on tiedossa ne mahdolliset riskit tai ne skenaariot, mitä saattaa tapahtua niiden kisojen osalta, niin ne on ihan hyvä tiedostaa. Ja sitten myös tiedostaa se, että miten se vaikuttaa sun omaan tekemiseen, jos se sun iso päämäärä siellä edessä on vähän semmoinen epävarma. Ja miten sun pitäisi suhtautua siihen, että sä vähän mietit, että onko niitä kisoja ja miten tämä treenaaminen muuttuu tästä vai muuttuuko se. Niin tässä on tosi paljon tämmöisiä mielenkiintoisia näkökulmia asiaa. Kyllä. Joo. Kuulepa, me aletaan olemaan sitten niin kuin valmiita tämän podcastin suhteen. Tässä näyttäisi kello sellainen, että 1:13 ollaan höpötelty. No niin, eiköhän siinä ole. Mä en tiedä, kuunteleeko kukaan tänne asti tätä, mutta... Niin, se nähdään sitten, onko kuinka hyvällä laadulla nyt tullut tälle etäpodcasti. Niin. Mutta ei katkennut nyt kertaakaan. Ei katkennut. Välillä vähän ääni ehkä vähän meni sinne tänne, mutta katsotaan nyt, miten se sitten jälkikäteen kuulostaa, mutta toivotaan, että siitä jotain selvää saa, että on se vähän tietenkin hankalampi tälleen kuin sitten kasvatusten saa vähän paremmin sen toimimaan. Kyllä. Mutta kiitos tosi paljon, että olit vieraana ja kiitos kuulijoille, joka kuunteli tänne asti. Ja ei muuta kuin tsemppiä valmentamiseen ja omiin treeneihin ja kaikkeen.
Kyllä, kiitos samoin. Kerro muuten vielä, hei kuule, mistä sut tavoittaa, koska nyt varmaan ihmiset kiinnostuu, että mistä Juho löytää. juhomurtonen.com tai finnishfysiikakademi.com tai IG:stä Juhovits tai sitten vaikka YouTubesta Juho Murtonen kanavalta. Voi vaikka tilata kanavankin, jos haluaa. Niin siellä on myös ihan hyvää videota tarjolla. Omasta mielestäni ainakin. Niin, se on pääasia. Se on tärkeintä, joo. Mutta hei, kiitos sun ajasta ja palataan asiaan. Kiitos. Hyvä. Yes, moi. Moi moi.